Joo, hyvää iltapäivää kaikille kuulijoille ja terveisiä Jyväskylässä. Meillä on vielä pikkasen tällaisen tää lunta, että pääsee hiihtämään. Olen tosiaan Kasper Salin ja Jyväskylän yliopistosta liikuntatieteen tiedekunta. Ja me ollaan tuossa Huhtinen Mikon kanssa samassa tutkimusprojektissa oltu ja siitä oikeastaan ensimmäisen dian näytänkin. Eli meillä on tuossa kolmivuotinen seuranta, missä me seurataan MOVEn tuloksia oppilailta ja sitten siinä samalla kerätään vähän kokemuksia liikuntatunneista ja sitten myös näistä MOVE-mittauksista. Ja osana tätä projektia meillä on sitten kysely tehty opettajille, joka on oikeastaan itse asiassa vieläkin auki, mutta me ollaan sitten nyt napattu tämmöinen alustava otos ja sitten aikaisemmin ollaan kerätty sitten jo terveydenhoitajilta oma aineisto ja Mikko tosiaan sitten kertoo niistä sitten mun jälkeen. Ja tämmöinen ihan lyhyt katsaus siitä, että minkälainen porukka meillä siellä on vastaamassa, niin pääsee vähän käsitykseen siitä, että mistä lähtökohtista ne sitten opettajat on näihin vastannut. Eli noin 2/3 meidän vastanneista on naisia ja hyvin tuommoinen puolet ja puolet on tässä koulutuksen suhteen tämä tausta, eli luokanopettajakoulutuksen saaneita noin puolet ja sitten liikunnanopettajakoulutuksen saaneita noin puolet ja sitten muutamia siellä on sitten semmoisia, joilla on sitten niin kuin nämä molemmat tutkinnot. Ja aika semmoinen tämmöinen kokenut porukka kuitenkin, että keskimäärin työkokemus on 16 vuotta, eli hyvinkin kokeneita opettajia ja tuommoista niin kuin vähän kokemusta omaavia opettajia lopulta aika vähän tässä porukassa. Alakouluopettajia noin 40% ja sitten niin tämmöisiä niin kuin yhdistelmäkouluja, eli alakoulu, yläkoulu tai yläkoululukio on sitten semmoinen reilu 10% tuosta meidän porukasta. Hiukan tiedusteltiin sitten tätä heidän taustaa myös sitten tähän liikunnan opettamiseen, eli siellä tietenkin nämä liikunnanopettajat, heillä on nämä laudettu opinnot, eli syventävät opinnot tehtynä ja sitten luokanopettajapuolella on aika kuitenkin mukavasti näitä approbatoria cum laude suoritettu myös sitten. Ja sitten hieman tiedusteltiin myös MOVE-mittauksia, että miten paljon niitä on toteuttanut. Ja peilattiin sitten tätä useammassakin kohdasta siihen, että miten niin kuin toteuttaa erilaisia toimenpiteitä ja muuta. Ja aika pieni prosentti siellä on niitä, jotka ainoastaan kerran on toteuttanut. Että siellä alkaa sitten kuitenkin olla näitä, jotka on jo useamman kerran näitä mittauksia ehtinyt tekemään. Ja sitten vähän kysyttiin myös että kuinka suuri prosentti on osallistunut täydennyskoulutukseen, nimenomaan MOVE-täydennyskoulutukseen, ja ehkä meitä vähän yllättikin tämä, että tämä on painottunut näihin liikunnanopettajiin, jotka on käynyt tätä täydennyskoulutusta, ja siellä noin 2/3 mainitsi, että on käynyt jossain määrin tässä MOVE-täydennyskoulutuksessa. No, tässä näkyy hiukan tätä valmiuksia näistä käy hyvin ilmi, että opettajat on ottanut hyvinkin haltuun nämä mittaukset ja osaavat toteuttaa ne omassa koulussaan. Ja samoin nämä tavallaan terveydentilat ohjeet on hyvin tuttuja opettajille. Näistä ehkä semmoiset huomionarvoiset on noin 4 viimeistä, jotka on sitten vastaavia, mitkä on. Me ollaan kysytty nämä samat terveydenhoitajilta, niin tässä havaittiin se, että niin kuin näillä opettajilla nämä valmiudet toimintakyvyn arvioimisiin oli hieman paremmat kuin terveydenhoitajilla. Ja sitten vähän kysyttiin näistä mittauksen toteuttamisesta, että miten on toteuttanut, niin aika tämmöinen niin kuin yhteistyötyyppinen tämä tuntuu olevan, että noin, niin ainoastaan niin kuin 1/3 opettajista sanoo, että on toteuttanut mittaukset täysin yksin. Ja sitten tämmöinen koulukohtainen eroavaisuus näissä ehkä sitten on, että liikunnanopettajat toteuttaa keskenään näitä, eli kuvaa aika paljon tätä yläkoulun tilannetta, että kaksi liikunnanopettajaa toteuttaa näitä testejä yhdessä, ja sitten taas alakoulussa siellä on opettajan apuna ehkä useammin koulunkäynnin ohjaaja tai jonkun toisen aineen opettaja. Ja sitten tuossa vielä alhaalla näkyy tosiaan toi, että miten näitä toteutetaan, eli aika lailla
tuo yläkoulun lukio painottuu siihen, että nämä mittaukset toteutetaan siellä liikuntatunnin yhteydessä, kun taas alakoulussa on mahdollista toteuttaa enemmän tämmöisiä joustavia tapoja ja tapoja niin kuin teemapäivän lisäksi sitten, että miten mittauksia otetaan vastaan. No sitten tuommoinen lyhyt kuvaus tuosta sitten vielä, että miten paljon tätä oppilaita mitataan, niin valtaosa kuitenkin sanoo, että se mitattavien oppilaiden määrä on tuommoinen noin 100 oppilasta, että sitten tuommoisia niin kuin jättiryhmiä, yksi opettaja mainitsi, että on mitannut 530 oppilasta, ja tämä varmaankin kuvaa aika paljon sitä sitten, että on toisen opettajan kanssa toteutettu mittaukset, ja niin tällöin ehkä se oma oppilasmäärä on varmaan sitten aika lailla 1,5 ehkä, joku 260, että tuskin kukaan opettaja on nyt, että hän on vain 530 oppilasta ohjattavana yksistään, vaan että tässä on kahden opettajan oppilaita sitten mitattu. No, sitten vähän kysyttiin ajankäyttöä, kuinka paljon on käyttänyt aikaa, ja sitten samalla peilattiin sitä vähän tuohon noin käytössä oleviin tiloihin, eli kysyttiin sitten, että onko riittävät tilat, että pystyykö toteuttamaan mittaukset helposti. Ja tässä tulee aika selvästi esille tämä, että jos tilojen kanssa on ongelmia, niin se heti tuo siihen niin kuin lisää sitä aikaa, eli niin joudutaan soveltaan useampaan kertaan niitä juttuja ja sitä kautta se vie enemmän aikaa. Ja se, mikä tässä nyt on tämmöinen etenkin opettajan kannalta, joka ensimmäistä kertaa mittauksia tekee, niin tämmöinen trendi, että mitä useamman kerran näitä mittauksia on toteuttanut, niin sitä sujuvammin se alkaa menemään. Eli tavallaan kun tavoitteena on kuitenkin se, että mittaukset pitäisi pystyä tekemään 2 tunnin aikana, eli noin 180 minuuttia, niin ensimmäisellä kerralla se on ottanut melkein sen 200 minuuttia, mutta sitten kun alkaa kokemus tulla, niin se keskiarvo meneekin sinne noin 160 minuuttia. No, tähän sitten vielä yksi tämmöinen dia siitä, että mitkä tekijät aiheuttaa haasteita, niin opettajat mainitsivat, että no, oikean suoritustekniikan valvomisen vähän haasteelliseksi, ja siellä on näistä nyt etenkin sitten niin kuin punnerus ja toi vatsalihastesti jo mainittiin semmoisiksi, että ne tuntuu vähän haastavilta. Mutta samaan aikaan sitten kuitenkin täällä mainitaan, että omat tietoni ja taitoni mittausosioista, ne koetaan niin kuin semmoista opettajat kokee ne hyviksi, mutta silti mainitaan, että tämä niin kuin suoritustekniikan valvominen on haasteellista. Että ehkä se liittyy enemmän siihen ryhmäkokoon sitten. No sitten, että näistä tulosten hyödyntämisestä kysyttiin liikunnanopettajilta ja vastaavia sitten on tietenkin tiedustunut terveydenhoitajilta. Ja näistä nyt nousee nyt se, että opettajat keskustelevat oppilasryhmän kanssa yleisesti koko ryhmän tuloksista. Tämä on ehkä semmoinen asia, että tämän toivoisi niin kuin olevan tuolla niin kuin hyvinkin lähempänä tätä vitosta, eli lähtökohtana se, että jos mittaukset toteutetaan oppilaalle, niin olisi toivottavaa, että edes jonkinlainen palaute oppilaalle annettaisiin näistä. Että tämä on oikeastaan se vähin, mitä niin kuin toivoisi näiden MOVE-mittausten suhteen tehtävän tulosten hyödyntämisestä. Sitten tämä oppilaiden henkilökohtainen keskustelu, niin tämä on toinen, mikä toteutuu jossain määrin. Ja sitten tuo liikuntatuntien suunnittelu, että hyödyntää näitä MOVE-mittauksia siinä. Mutta aika vähän toistaiseksi vielä sitten on hyödynnetty näitä tuloksia esimerkiksi vanhempainilloissa tai sitten noissa liikuntapäivässä tai jossain teemapäivässä. Mutta se on tietenkin hyvä, että ollaan lähdetty niin kuin tästä oppilasryhmäpalautteesta ja toivotaan, että kun MOVE tulee tutummaksi koko ajan, niin sitten myös näitä muita toimenpiteitä otetaan hiljalleen käyttöön. No sitten tästä ryhmäpalautteesta siinä hieman näkyy, että kun on kysytty, että kuinka usein sitä annetaan, niin
siellä on kuitenkin opettaja, jotka sanoo, että ei koskaan ole antanut ryhmäpalautetta niin kuin mittauksesta. Tämä on tavallaan sille vähän valitettava tämmöinen tulos tästä, mutta toivotaan, että kuten tuosta niin kuin viereisestä oikealla olevasta kaaviosta näkyy, niin mitä useammin näitä mittauksia on sitten toteutettu, niin sitä enemmän opettajat myös antaa sitten sitä palautetta. Eli ehkä tämän ensimmäisen kerran, kun mittauksen järjestetään, niin se on, voi olla, että siinä tulee paljon yllätyksiä ynnä muuta, ja siinä sitten unohtuukin ehkä vähän tämä ryhmäpalautteen antaminen, mutta sitten mitä enemmän tulee kokemusta, niin sitä enemmän myös opettajat antaa sitten tätä ryhmäpalautetta oppilaille. No, vastaavanlainen sitten tästä yksilöpalautteesta. Kouluasteiden välillä ei hirveästi ole eroa. Ehkä tuossa yllätti ehkä tässä se, että kun ajatellaan, että A-koulussa opettajat monesti on enemmän niiden oppilaiden kanssa, mutta liikunnanopettaja esimerkiksi yläkoulussa taas on niin, että se ehkä näkee sen ryhmän kerran viikossa tai kaksi kertaa, niin luokanopettaja on ehkä enemmän niiden omien oppilaiden kanssa tekemisissä, ja silloin voisi ajatella, että sitä yksilöpalautetta voisi antaa ehkä sitten myös niin kuin muidenkin tuntien lomassa, kun oppilaat tekevät vaikka jotain muita tehtäviä, niin tämmöistä ehkä yllättävän vähän sitten kuitenkaan raportoitiin. Mutta tässä sitten myös ihan sama havaittavissa, että ne ensimmäiset kerrat voi olla haastavia, mutta mitä enemmän sitä tulee kokemusta tästä MOVE-järjestelmästä, niin sitten myös se yksilöpalautteen antaminen yleistyy hiljalleen. No sitten minkälaisia jatko- ja tukitoimia on annettu, niin tässä sitten katsottiin vähän sitä, että minkälaiset kysyttiin siihen tai pelattiin siihen valmiuskysymykseen, että minkälaiset valmiudet opettajalla on antaa jatko- ja tukitoimia. Ja kyllä tässä tavallaan tulee aika selvästi esille se, että jos opettaja kokee, että hänellä on heikot valmiudet, niin ei se silloin myöskään anna mitään juurikaan sitä. Tai tee tämmöisiä jatko- ja tukitoimia tai suunnittele niitä oppilaan kanssa. Eli tässä on yksi sellainen keskeinen asia, mihinkä opettajat tai opettajille voisi suunnata koulutusta, toivoo, että saisi tähän valmiuksia. Voisi keskustella muiden opettajien kanssa, että minkälaisia toimenpiteitä ehkä heillä on, että saisi tähän vähän tukea. Että jos ei koe, että on valmiuksia, niin silloin tämä ei juurikaan toteudu. Ja tässä sitä oikeastaan tulee taas tämä sama esille, että jos on kokemusta paljon MOVE-mittauksista, niin silloin myös tätä jatko- ja tukitoimia on sitten mietitty jo enemmän. No, tulosten hyödyntämisestä tämmöisiä muutamia koonteja, mitä poimitaan. Eli koko ikäluokka mitataan, niin sitten on tärkeää ottaa, että miten niitä tuloksia sitten lopulta hyödynnetään. Ja tämmöinen aika iso asia, että MOVE-järjestelmä ei tulisi nähdä ainoastaan tämmöisenä, että se on palvelee terveydenhuoltoa, vaan mitä kaikkea nämä tulokset voisi antaa koululiikuntaan tai esimerkiksi sitten vaikka siihen koulun fyysisen ympäristön suunnitteluun. Eli onko siellä joku kohta, mikä aiheuttaa huolta, ja voisiko sitten sitä kautta miettiä, että hankitaanko vaikka kouluun jotain semmoisia välituntivälineitä tai leuvatetaanko ynnä muuta, millä sitten voisi esimerkiksi kehittää oppilaiden toimintakykyä. No, patteristo on uusi, eli MOVE-järjestelmät on ollut muutaman vuoden käytössä, mutta niin se, että oletus, että kaikki toimenpiteet niin lähtisivät käyttöön saman tien, niin on ehkä aika utopistinenkin ajatus, että havaittavissa on semmoista, että opettajat on ottanut hiljalleen toimenpiteitä käyttöön, ja kun kokemus tulee lisää, niin nämä niin lisääntyy ajan myötä. Että joka vuosi ehkä jotain pientä uutta sitten mukaan. Ja sitten näistä, kun kysyttiin, että minkälaisia koulutustoiveita on, niin nimenomaan tämä, että miten koulutuloksia hyödyntää, on semmoinen keskeinen täydennyskoulutustoive tässä opettajien keskuudessa. No, sitten kysyttiin tästä yhteistyöstä, niin tässä on kuvaus siitä, että miten tai missä asiassa on tehty terveydenhoitajan kanssa yhteistyötä. Ja siellä pieni prosentti sanoo, että terveydenhoitaja on ollut mukana jopa suunnittelussa ja käytännön toteutuksessa, vaikka tämä ei varsinaisesti terveydenhoitajan
työtehtäviin kuulu, niin osa terveydenhoitajista on ollut ihan katsomassa mittauksia ja sitä kautta terveydenhoitajakin ehkä sitten näkee sen, että minkälaista mittauksista on sitten niin kyse. Mutta sitten yksilöllistä oppilaspalautetta on mietitty yhdessä terveydenhoitajan kanssa. Luokkakohtaista ryhmäpalautetta ei juurikaan. Ja jatkotoimenpiteiden tai seurannan toteuttamisessa, niin siinäkin vielä aika vähän on yhteistyötä ollut sitten terveydenhoitajien kanssa. No, noitten meidän tutkimuskokemusten ja sitten tämänkin tutkimuksen perusteella on havaittu, että opettajat toteuttavat molemmittaukset hyvin tunnollisesti ja pyrkivät suorittamaan ne mittaukset määräajassa. Ja tästä kertoo tietenkin myös se, että pitkälti yli 90 000 tulosta kirjattiin tänä vuonna järjestelmään, että se kertoo siitä, että opettajat tunnollisesti tekee tämän. Mutta tämän jälkeen tietenkin ilmenee sitten hieman ongelmia ja näistä nyt sitten avoimista vastauksista poimittiin muun muassa tavallaan tämä paperisota, eli laput ei palaudukaan koululle. Terveystarkastuksen on ehkä jo pidetty. Ja sitten mainittiin, että yhteistyölle terveydenhoitajan kanssa ei ole aikaa. Tai sitten vaikka sitä yhteistyötä on, niin sitä ei ole aikaa siinä MOVE-asioissa. Eli se syksy on hirveän kiireistä aikaa ja sille ei sen takia oikein tullut löytyvää aikaa sitten. Sitten raportoit jonkin verran myös sitä, että koululääkärillä ei ole aikaa käsitellä näitä MOVE-tuloksia. Tai sitten, että terveydenhoitaja vaihtuu ja samalla sitten myös nämä käytänteet pikkuhiljaa sitten muuttuvat. No, sitten avoimista vastauksista oli kuitenkin poimittavista se, että merkittävä osa opettajista kuitenkin sanoo, että yhteistyö on toimivaa. Ja sitten vaikka osa sanoo sitä, että aikaa on vähän, niin sitten kuitenkin oltiin löydetty tämmöinen toimintatapa, että kiinnitetään edes huomiota niihin kaikkein heikommin tuloksen saaneisiin oppilaisiin. Eli poimittiin sieltä sitten semmoiset oppilaat, jotka niin kuin herätti opettajan huoleen ja sitten niiden kohdalla sitten pohdittiin, että mitä sitten tehdään. No, terkkari joissain paikoissa ollut mukana näissä mittauksissa ja jopa suunnittelussa. Ja sitten koetaan, että sitten kun terveydenhoitaja on saatavilla, niin sitten on helppo jutella tämän terveydenhoitajan kanssa näistä niin kuin yksilöllisistä palautteista. No, MOVE-järjestelmän yksi iso kipukohta on tämä yhteistyö ja miten tuloksia hyödyntää muiden kuin liikuntaa opettavien opettajien toimesta. Tämä MOVE-järjestelmä on otettu hyvin haltuun ja nyt alkaa olla sellainen tilanne, että opettajat kokee, että he tietävät, miten tämä järjestelmä toimii ja tavallaan ne periaatteet toimii. Ja nyt seuraavana tavallaan sitten olisikin se, että miten saataisiin hyödynnettyä tuloksia ja miten järjestetään tukitoimia. Ja toistaiseksi niitä lopulta on mietitty aika vähän. Sitten haasteena on vähän, että miten eri toimijoiden yhteistyötä saadaan sovitettua, eli on koulutoimi ja on kouluterveydenhuolto, jotka toimii eri esimiesten kautta, niin silloin tämä on senkin takia koettu hieman haastavaksi. No, tukitoimista. No, tässä on kuvaus siitä, että vasemmalla puolella on tämä kuvaus, että on koululla mietitty toimenpiteitä, ja oikealla puolella on kuvaus siitä, että kunnassa on mietitty erilaisia toimenpiteitä. Ja me tehtiin tämä sama kysymys terveydenhoitajille, ja se oli erittäin mielenkiintoinen sillä lailla, että siellä tavallaan tulokset oli hyvinkin niin kuin päinvastaiset. Eli opettajat sanoivat, että koululla on mietitty toimenpiteitä, mutta kunnassa ei ole juurikaan. Ja sitten taas terveydenhuoltajat sanoi, että kunnassa on kyllä mietitty toimenpiteitä, mutta näissä kouluissa ei ole. Eli tässä, kun yhdistettäisiin nämä kaksi niin kuin näkemystä, eli koulun ja kunnan tukitoimet, niin ne menisivät toisten tietoon, niin silloin voitaisiin saada niin kuin
paljon kattavampi paketti. No sitten kysyttiin, että minkälaisia keinoja on oppilaiden toimintakyvyn tukemiseen, niin tämmöiset varmaan hyvin tuttuja opettajille, eli erilaiset liikuntakerhot tai iltapäivätoiminta, no sitten on aktiivisia välitunteja tai tämmöisiä pidempiä välitunteja, jolloin mahdollisesti vaikka liikuntasalissa on toimintaa järjestetty tai jotain muuta ohjattua toimintaa voi olla. On hankittu välineitä liikuntatunneille tukemaan tai sitten ihan niin välituntitoimintaan ja pihan kehittämiseen. Oppitunteja on toiminnallistettu ja tuotu erilaisia taukojumppaa ja muuta toimenpiteitä. Tai sitten niin kuin liikuntapäiviä tai teemapäiviä ihan tämän toimintakyvyn ympärillä. Nämä on paljon tämmöisiä niin kuin liikkuva koulutoimenpiteitä, joilla pyritään lisäämään niin kuin liikettä. Ja kaikki tämmöiset on tietenkin hirveän toivottuja, mutta enemmänkin ehkä toive olisi tämmöisiä kohdistetut toimenpiteet nimenomaan toimintakyvyn kehittämiseen, niin näitä lopulta aika vähän opettajat sitten niin kuin mainitsi. Ja tässä nyt esimerkiksi muutamia semmoisia, mitä opettajat mainitsi, mutta nämä rajoittuu aika tämmöisiin yksittäisiin mainintoihin, eli tämmöisiä toimenpiteitä toivottaisiin totta kai lisää. Eli lisäresurssia liikunnanopetukseen, jolloin siellä olisi vaikka koulunkäynnin ohjaaja mukana tunneilla. Tällöin joko liikunnanopettaja tai koulunkäynnin ohjaaja voisi keskittyä sitten muutamiin oppilaisiin, kannustaa, antaa palautetta ja mahdollisesti eriyttää sitä oppilasta tai opetusta sillä lailla, että se tukisi mahdollisimman hyvin tämän vähän heikomman oppilaan kehittymistä. Mainittiin, että on ihan resurssia nimenomaan tähän tukiopetukseen, että voidaan toimintakyvyn kehittämistä miettiä tuntien jälkeen ja ehkä laatia sellainen yksilöllinen suunnitelma sitten ja seuranta oppilaalle. Joissakin kunnissa on harrastettu tämmöistä terkkarin kannusteseteliä tai jotain muuta, millä on tarjottu ilmaislippuja erilaisiin aktiviteetteihin, vaikka uimahalliin tai kuntosaliin tai johonkin muuhun harrastustoimintaan. Liikuntaläksyjä tai sitten joissain koulussa on ihan tämmöinen personal trainer-toiminta. Eli siellä voi olla vaikka kunnan liikunnanohjaaja tulee käymään viikoittain tiettynä aikana ja tai tiettynä aikoina ja sitten järjestää jotain ohjattua toimintaa, millä pyritään sitten tähän toimintakyvyn kehittämiseen. Sitten erilaiset viikkohaasteet, varmaan aika tämmöisiä kannustavia etenkin alakoulussa, että pyritään saavuttamaan vaikka joku tietty tavoite yhdessä ryhmän kanssa tai sitten voi olla myös ihan yksilökohtaisia haasteita. No, yhteenvetona se, että omasta toiminnasta yhteistyön opettajatasolla ryhmäpalautteen, yksilöpalautteen antaminen siinä niissä puitteissa, mitä on siinä omassa opetuksessa. Että ryhmäpalautteen on tavallaan se, mitä nyt vähintään toivoisin jokaisen opettajan antavan. Ja yksilöpalaute sitten siinä puitteissa, miten siihen on mahdollista vaikka liikuntatuntien yhteydessä aikaa, että onko mahdollista laittaa jotain toimintarataa tai pelejä siihen ja sitten samaan aikaan käy sitten oppilaiden kanssa lyhyesti palautetta läpi. Tällä tietenkin hyvä olisi, jos siihen saisi jonkun koulukäynnin ohjaajan tai jonkun muun, jota voisi sitten hyödyntää siinä sitten samalla, että noin, niin voisi valvoa myös toimintaa siinä sitten. Ja sitten jos sitä yksilöllistä suunnittelua sitten tietenkin niiden heikon toimintakyvyn oppilaiden kanssa. Ja sitten tämmöinen, kun huoli herää, milloin pitäisi huoli herätä, niin tietenkin jos kaikki niin näyttää punaista, niin etenkin silloin, mutta sitten myös tavallaan se semmoinen niin kuin, vähän se osiokohtainen tulkinta myös, että vaikka oppilas, jos ajatellaan, että siinä vaksinipistemäärä on 19, niin vaikka oppilas saisikin hyvinkin pisteitä, niin sitten on syytä tarkistella myös, että mistä ne pisteet tulee. Tuleeko ne sieltä liikkuvuudesta ne pisteet ja onko muut osiot sitten niin kuin, muut osiot heikkoja, että vähän tarkastellaan, että miltä se lihaskunto kokonaisuus näyttää ja sen perusteella sitten päättää, että pitäisikö terveydenhoitajan kanssa tässä keskustella tästä asiasta tai olisiko
oppilashuoltoryhmää syytä ottaa esille, että on oppilaan toimintakyky erittäin heikko. No sitten ihan tämmöinen koulutason niin kuin kysymys, että mikäli halutaan koulussa, että oppilaan toimintakykyä tuetaan, niin kyllä siihen pitäisi olla myös niin kuin olla sitten resurssia. Eli jos ajatellaan, että on alakoulussa oppilas, joka on erittäin heikko matematiikassa tai äidinkielessä, niin kyllä hänelle kyllä alkaa niin kuin tukea löytymään, mutta tämä sama ajattelu pitäisi olla myös sitten niin kuin oppilaan toimintakyvyn kannalta, että jos oppilaan toimintakyky on heikko, niin kyllä sitten pitäisi siihen myös reagoida sillä lailla, että olisi sitä yksilöllistä tukea sinne liikuntatunnille tai sitten myös tähän tukiopetukseen. Ja sitten vielä ehkä viimeisenä huomioon, että toimintakyvyn tukemisen tarvitaan aika paljon yksilöllistä toimia, että liikkuva välitunti tai liikuntakerhot ei todennäköisesti ole se ratkaisu niiden oppilaiden kohdalla, joiden toimintakyky on heikko. Eli he ei luultavasti lähde mukaan liikkuva koulun toimintaan tai sinne liikuntakerhoon, jos he kokee, että he on kömpelön tai motorisesti huomattavasti heikompia, niin se kynnys lähteä sinne semmoiseen liikuntakerhoon voi olla aika korkea. Tässä varmaan mun esitys päällimmäisenä.